Tässä kuulkaa kaiken puolin. Ei jumalauta. Doptaa ja doptaa. Mut nyt kannattaa kyllä doptaa. Mm. Tota, nää kalikat priseeseen. Uh, eli mä tarviin. Tää ei oo hyvä. Miten mä kompensoin muuten ton? Voi hitto. Eikö kyllä mun tarvii ottaa jotain kaksi pitkiä varmaan. Eiks niin? Kyllä on pakko olla kaksi pitkä. Terassilaudat eivät ole ikinä olleet näin ärsyttäviä. Ja mä oon rakentanut terasseja. Mm. Tuota, tuota. Lego Building ASMR melkeinpä. Joo, joo. Uh... Sheesh. Yksi porras. Liian vähän. Tarvii tohon vielä yhden. Mä en kyllä tätä enää nostamaan tota perustaa, koska ei se nyt niin korkealla ole muu Eli... Eiks mä kuuden portaat sittenkin? Tosi mitään järkeä. Mulla tää niitä paliko, on ei tää nyt nelosen palikoita visi yhtäkään. Tai... noin on aika leveet noi portaat. Neljä ei oo tarpeeks. Mun musta tuntuu, että kahdeksan liikaa. Joten mä tarvin... Noit tota... näiden lisää, ei näiden lisäksi. Tarviin noitakin itse asiassa, vai tarviin? Ei, kun noita ei just tarvii. Noit just ei tarvii. Kuton olisi optimella, kyllä. Oti optim Eli sulla on niinku yksi, ka, yks, miksi mä sen yhden otin pois? Eikä niin sen takia, koska mä tarviin kuutosen siihen. Yks, kaks, kolme, neljä. Viis, kuus, seitsemän, kahdeksan, yhdeksän, kymmenen, yyto, kato, koo neto, viito kasito, enemmän pelkoa, että täällä jossain lukee tosi nopeasti jotkut vitun verkkopankkitiedot tai muuta pois. Minkä takia tää... Edit? Mitä tässä tapahtuu että? Mä en, tää, näitten Ostoskori on jotenkin niin saakelin pepega. Tää on niin, niin saakelin pepega tänne, että Ostoskori. Miksei se näytä mulle, mitä mä oon valinnut? Kun mä painan edit, niin se heittää mut tänne näin. Mitä mun itse etti täältä, mitä mä oon ottanut. Ah. Mä oon vuosikymmeni nähnyt näin tyhmää systeemiä. Mä, mä, nyt rosk- mä pistän kaiken roskapönttöön ja painan tuolta, että start shopping. Mä siis, siis ei oo, jotenkin kun sä otat noita